Mitä vaan? Hän saa avautua tossa. No, het hiljeni. Niin ja tässä kun vielä näkyy, kun mä hermostuin. Niin. Silloin yöllä. Niin näkyy palettiveissä. Ai jaa. Niin saako niitä enää millään piiloa? Niin, no joo, sivusta vähän näkee. Että voiko tähän tämän päälle vielä laittaa? Voi, ja siihen laittaa niin paljon. Laitanko mä, siis mun täytyy tähän käyttää nyt sitä tärpätiliukosta. Tai sitä rasvaa siihen. Jos sä sillä oot tehnyt. Jos mä oon tähän laittanut, kun en mä muista. En mäkään tiedä, kun joku sanoi, että voi laittaa sen päälle sitten. Mut eikö joku sanonut, että ei voi? Kokeilet nyt yhteen kaikkea mahdollista.